No niin, tervetuloa Porispereen. Hymyilkää kameralle. Heiluttakaa kaikki sieltäkin. No joo. Näin hauskaa täällä on. Mutta ei palkkaa uua. Tämän päivän kysymys hän on se, saako festivaalialueelle viedä omia juomia? Tämän päivän kysymys hän on se, saako festivaalialueelle viedä omia juomia ollenkaan? Arvaa, kuinka se vituttaa maksaa jotakin 8 euroa puolen litran puoli kylmästä oluesta. 8 euroa kalja, siinä eli 8,5, mutta santsi oikeutta ei oo. Ja hyvää päivää, tervetuloa festivaalille, pitäkää mukavaa. Juokaa vettä. Sinun auttaisin pikkusen enemmän vettä. Mulla on tästä aiheesta enemmänkin kerrottavaa. Mutta mä en halua kuluttaa teidän aikaan. Mä haluan vaan viihdyttää teitä ja pitää teidät tässä hetkessäkin. Hei, lastenrattaiden kanssa tyttö, älä... Jos rupee väsyttää, niin käy vetäis kunet välillä. Tehdä tirsaa, jos ja sä eti antaa tissiä, niin ota vaan, ite ottaisin. Niin. Nuori henkilö, kutsun henkilöksi, koska en ole varma, onko se äijä vai muija. Niin tosiaan hyvää päivää ja tervetuloa, minä olen Kaimo Hetkilaulaja. Olette saapumassa tänne Porispereen. Ja tässä on tämmönen catwalk tässä edessä tässä tiellä. Siinä pitää näyttää festivaalihuppeja, näyttää festivaalipukeutumista. Ja siellä herralla on päässään tuommoinen kaupohenkinen lakki ja kopioidut tuommoiset Oscarsit, Converset. Sitten täällä meikillä on tekonahkasta tehty laukku. No pensettäänkö täällä ala kellekään aukkoon. Hei, mikä se on kuuluvuus? Kuuluuko tää mun puhe sinne? Ei. Miten se voi vastata noin, jos se kuuli mun puhe? Aurinko paistaa Porissa. Porispere on alkanut jo tunti sitten. Heillä on jäänyt ainakin yksi bändi näkemättä. Mutta sillä ei ole merkitystä. Mikä on Porissa parasta? Ei mikään. En mä tiedä. No Porissa taitaa tällä hetkellä olla parasta se tyyppi, joka on Porisperen sisääntulolla soittamassa. Tää on se tyyppi, joka tekee ihmisistä lauluja. Tää on se tyyppi, jonka julisteita näkyy tuolla joka puolella. Ja mä kysyn oikeesti, mikä on Porista parasta? Ei kuulemma mikään. Aurinkoinen päivä, ei saapumassa kirvatsi suomeksi kirjurin luotoon. Toiset on ottanut pohjaa enemmän kuin toiset, toiset vetää tässä viimeisiä. Sullakin siellä repussa yksi tai kaksi juotavaa, pussi kaljat on juotava nyt tässä pois kokonaan. Olen valmiina näyttämään järjestysmiehille repput, avaamaan pussit, näyttämään säkit. Järjestysmies koskee. Siinä oli laulu numero 10, joka ei saanut aplodeja. Ei huonosti! Aurinkoista päivää, Porispereen kansalaiset. Tervetuloa jonottamaan festivaaleille sisään. Harmittaa, että sade vie hohton meiningistä, mutta sehän on kiinni vaan varusteista. Saavuttiin Poriin, hävisi aurinko heti, sadepilvet tuli. Toisilla sadetakki, toisilla sateenvarjo, toisilla perusarki. Sori, mä en voi sille mitään, että tänään sataa. Sori, mä en voi sille mitään, että tänään sataa.
sata kaikkia vituttaa. Mutta jos on oikein tehke tulla matkassa, vähimmän moiset kiukuttaa. Torilla Porin, älkää siihen jääkö, tuolla parempi paikka teltteri lähellä. Mutta tyttöjä hyviä, hyvän näköisiä, jos kiva saada eturipiin vähän enemmän. Siis tervetuloa, kaikki hyvännäköiset naiset tähän eturiviin, tervetuloa. Ei yksikään, meillä on muuten samanlaiset lasit päässä tänään, ei huomasitko? Mä näen asiat samalla tavalla, jaa sä oot. Minä oon Kaivo. Näytän Pirkolta. Voi olla, että siikin kanssa et sä pääse kuvaan, mutta et sä kuulemma haluakaan. Sentään yhden soittajan kanssa pääsee valokuvaan. Valokuvan ottaminen on ilmaista, mutta muistakaa hashtagillä merkata. Mä kävin katsomassa äsken tuossa mun livestream-juttua. Montako katsojaa siellä on, niin arvatkaa montako siellä on. Neljä. Niin on, neljä. Älä lähde sieltä pois. Älä lähde sieltä pois. Okei, okay. Tässä on, hei. Laulun jälkeen kuuluu taputtaa mahdollisimman kovaa. Joo, kädettään, sitten pitää myös huutaa. Aika hyvässä kunnossa saa näin lauantai-aamuna ja tähän aikaan. Festareille tervetuloa. Ja sä olit täällä eilenkin. Se näkee nopeesti kun katsoo naamaasi. Ja mikä meininki? Mä en kuole, mikä meininki? Hei siellä nurmikolla! Ei mut mä yritän tavoitella täällä kappaleella noita. Te ootte jo tässä. Te kuulette, mutta noi ei kuulu. Tuodaan tähän pöytä. Ihmiset voi tanssia jonossa pöydällä. Pitää ohittaa tämä este juuri tässä. Siihen pitäis laittaa muuten kaljamyynti. Juuri siihen, juuri nytkin. Siihen pitäis laittaa kaljamyynti. Sitten ois paraa tässä bileet niinku nytkin. Sori, keikki ei ole täällä tänään. Onneks. Mutta on minä. Minä on tullut keikkiä paikkaamaan. Ei ole kauheen isot pöksyt minkä mahtua, koska keikki on 162 senttiä pitkä. Mä oon 192. Yksi poika sitä tuuletti ohi. Nätisti yksi kaatui. Ei kaatunut. Ja onneksi me saatiin järjestyksenvalvoja messiin, koska mä lupasin ja pyysin ennen festivaaleille saapumista, että siinä vaiheessa kun jengi alkaa kylästyä meikäläisen juttuun, niin sitten on mikki kurkussa. Niin siinä vaiheessa järjestysmiehen on hyvä olla paikalla, just niin kuin näille tällaisille. Mä niin olin pelaamassa näiden kahden nimmin kanssa tässä. Niin, nää jätkät jossain vaan siltaa tulee tänne, pistää tämän mikki mun kurkkuun. Niin Herraaksi jonotusmusaa. Valitettavasti mä en Ismo Alankon kanssa tehnyt semmosen sopimuksen, koska Ismo Alanko ei suostunut soittaa mun biisiä, niin vitottaa minä Ismon biisiä soittaa. Taas tulee yksi kiltti mies, tää on tämän päivän jo kolmas, ja mä näen ne kaikki. Onko sulla siellä alushousuja alla? Ei tietenkään, pääsee kassit hengittää, ei tietenkään. Mutta sehän on aivan tavallista. Porissa tähän aikaan, mutta sehän on aivan tavallista, Porissa tähän aikaan. Kiitoksia. Minä olen muuten Kaiho hetken lauloja ja olen...